Karu! Tule! Taispa joo. Sinne vissiin täällä on. Joo, täällä on 2. Onks täällä vielä yksi? Oo se siellä. Oli ihan hyvin. Mites tuu päähän ossu? Me emme tuplaa vai? Pikkuovi. No me ota pikkuovi. Tuplaa yksi. Joo pikkuovi jäi. Tupla 5. Nice pick up. Hiljasti sekin. Tässä on lapea. Vielä näkyy. Ihan lähellä. Käy hakemassa. Perhana tarras Päähän päähän. minun kerta. Tuolla se. Nice. Selkeä! Onko saa? Jäikö? No vittu, mitä vittua, Miika, no niin. Mikä seksy. Ei! Let's go out. Jäi. Jumma! Pervo, me pois! Ai vittu, tuli päälle. Juha leukaa vähän. Ovi. Kyllä tynki. Ovi, osun päähän. Peistä vaan. Eiku miinus. Raivaisit. Pizza! Mitä? Yes, hyvä. Miten? I lost the clock! The manager, man! Vittu coach on. Oli mulla Kuja. Oi. Tää sulla on ihan vittu heikko. Takana. Missä se on? Sänkkäri. Oho. Vittua Miika. Pieni Free Fire. Konnu läpi. No. Jäi. Tää se. Tää sain takan. Jää. Glocked. koirat tappelee, minun pakko mennä. No. Me säästä. Ei, meillä on rahaa. Niin, minä just ajattelin, miksi me säästettäis. En tiedä saako ostaa ensunnille. Tuo on tää avik. No siihen voit säästää. Väärä suunta, Riku! Suunta ylöspäin, hei! Mikä homma? Backside. Hiljaa saatana. Täällä väitää, että sulla ei oo käynyt ikinä noin. On käynyt. Ois. Nice. Oli se siinä vielä. Näet haulikolla, mitä vittua? En tiedä kun Severi tulta jotain koittaa kuiskin väliin. Vittu. Ei käytä huuta. ASMR-rausen. Kiva vittu sille. Kuuluva. Ota vaan. Kuuluu kyllä vittu. Mitä vittu. Kuuluva. Ota vaan. Toi hiljaa tarvii olla vittu. Siis ei tarvinnut pervosti sanoa. Ota vaan. Vittuuko? Konnu yksi. Tuli ylös. 2 vessa ja... Oho! Kovaa. Hyvä. Selkeä. B-maini vielä yksi. Kaksi B-mainia. Tää mainio kanali. Eka B. Meni kanalikas. Olikas kanalissa? Siellähän se. Nice, hyvä Mika. Vittu ees, kato. Porkele. Nyt. Otan tuohon. Sekondi 100. Voi vittu, mikä?
Tallo ratkaisi jotain. Ai. Tuolla on lähellä. Nice. Oli vissi hyvä. Hei! Anni tuplata. Vessa! Anteeksi Tere! Oho. Anteeksi. Sitten meni puskeen. Volta tuo kuuluu. Siellä se oli, haha, ohoho, boiler tyhjä. Kolmosella B:llä yksi. Aika likalla. Allah. Oi, oi, Hyvä. kovaa, kovaa! Rampis. Rampilla. Pennu ammu vittu. No, ihan kun et asentanut minulle palokuittua, saatana. Fuck, inventory load out. Fuck. Refresh tuosta. Tuo. Haakko vittu. Se on minun piikki, kun me osu kehenkään. Backside, jäi talovika. Kapuolikas. Mutka. Nice. Ai! Oikeinpuolinen liikkeinen. Oikeinpuolinen liikkeinen! Niin, minä luulin, että sinä lähet oikealle. No, niin! Sama lopputulos. Herran Usko. jes.